Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen. Täällä on Radio Finlandia ja Tiede ja luonto. Ja tänään meillä on studiossa Topi Virtanen ja Niina Lampimäki. Oikein hyvää päivää. Oikein hyvää päivää. Pääsiäinenkin on tulossa. Me nyt tätä lähetystä tehdään, niin on 12.4. Kyllä. Eli joku kirkollinen pyhä on tämäkin päivä. Koska huomenna on kiirastorstai, niin tämän täytyy olla. On tämä joku, koska tässä ihmiset valmistautuu. Ei kyllä mun mielestä ole. No ei varmaan tämä on pidä sellainen henkinen valmistelu. No joo, sitä kun siinä on henkisyyden kautta tietysti pääsee aina kirkkoon. Tänään me ajateltiin tässä käydä vähän läpi. Vain elämäähän starttaa taas tuossa hetken päästä. Ja kyseessä taitaa olla Suomen TV-historia yksi suosituimpia TV-formaatteja. Näin olen ymmärtänyt. Ja se alkaa nyt tuossa 21.4. muistaakseni 4. Ja tällä kertaa se tulee ensimmäisiä kertoja ne 2 viikossa. Että tarkoitus olisi niin, että sitä mennään ihan kunnolla sitä herkkua tarjolla. Mm-hmm. Käydään sitä vähän läpi. Sitten tuossa kuinka pitkälle maksupäättein jutuissa ollaan menty. Miten kaikki niin kuin toistaiseksi menee nykyaikaiseksi. Ja meillä on kaikkea tuommoista, mitä nyt tässä yleensäkin tuon Niinan kanssa hölistää. Ja hyvää musiikki. Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen. No se on Radio Finlandia ja Tiede ja luonto ja Topi Virtanen ja Niina Lampimäki täällä teidän seurana. Siinä oli äsken Mikko Kuustonen, hänen uusin biisinsä Anna mennä Anna. Ja tietysti tuon hienon kappaleen lisäksi hän on taikonut meille 2 putoustähteä. Siis Niina katsoi sillä lailla, että siis mitä on. Siis taikonut millä tavalla? Siis hänen tyttärensä Iina ja Miinka Kuustonen. Totta, no niin, pitkät piuhat. Niin, sitä kautta meni hakemaan. Nyt tosissaan Vain elämää starttaa tuossa 21. huhtikuuta. Ja siitä oli tullut nyt tämmöistä pientä polemiikkia. No alkuunhan se herätti jo tietysti ihmissä puhetta se, että kun Irina arvosteli Olli Lindholmia, tai ei nyt suoraan Olli Lindholmia, vaan hänen luotsaamaan bändiä Yötä, että hän ei pidä sitä minään. Ja nyt tietysti se sai vielä vähän lisähappea tästä, kun Jussi Hakulinen, joka omistaa oikeudet tähän Joutselaulu-kappaleeseen, oli ilmoittanut nyt hetki sitten, tai Suomen Kuvalehden haastattelussa, oliko nyt 7. päivä, ottanut kantaa siihen, että hän on ilmoittanut Vain elämää tuotantoyhtiölle, että hänen kappaleitaan ei saa käyttää, tai niitä ei voi laittaa esimerkiksi levylle. Niitä voi käyttää siinä TV-formaatissa, mutta sen jälkeen niitä ei missään levytetä, eikä ne lähde mihinkään jakoon. Ja tämä oli tullut esimerkiksi Ollille vähän yllätyksenä sitten, kun Samu Haber tämän kappaleen ilmeisesti oli valinnut. Mutta yleensäkin tuo Yö on mun mielestä niin kuin aika jännä tämmöisessä Suomi-rockissa, tai tänä päivänä taitaa mennä vähän tuohon poppiin ja iskelmään. Niin joskus mä muistan itse ainakin silloin junnumpana, niin se Yön varjetee oli mun mielestä ihan kova levy. Levy nimestä en niinkään osaa sanoa, vai oliko kyseessä nyt siis se on se ensimmäinen levy. Sä oot varmasti kuullut, siinä oli, mitä se oli, Särkynyt enkeli ja Likaiset legendat ja tämmöisiä kappaleita. No se kuulostaa jollain tavalla tutulta. Mä uskon, niitä on ehkä jotain hitaita. No hitaiden kanssa. No voisi oliko sellaisia hitaita balladeita? No en mä sitten tiedä. Nyt ei olisi tietysti väärin muuten soittaa tähän Yötä ja yrittää etsiä sitä jostakin, mutta No katsotaan Syssymällä. Se oli niin, Syssymällä voisi katsoa aina. Siis ei muuta kuin laittakaa Facebookiin Tiede- ja luontosivulle, niin pistäkää sinne mitä kaikkea haluatte Syssymällä meidän soittamaan. mutta se on bändinä jännä, että kun se on kuitenkin, se on aina tuommoisessa muusikkojen piirissä, niin tuo Olli Lindholm on ollut tietyllä tavalla vähän arvostelujen kohteena. Ja nyt jos ajatellaan häntä, hän on kuitenkin myynyt 100,000 levyjä. Paljon. Ja siis onko sulla minkälaista suhdetta Yö? Nyt ei tarvitse olla minkäänlaista tämmöistä juttua, vaan että onko sulla minkälaista, siis onko sun mielestä Yö ollut ikinä kuunneltava bändi? No ehkä on pikkasen niin kuin sivunut mun musiikki semmoisesta genrestä, mitä olen itse kuunnellut nuorempana. Että tavallaan ei ole tämä kyseinen bändi ei ole kuulunut mun semmoiseen kuunneltuihin No joo, mutta kuulisin sillä mutta siis miten tuossa äsken puhuttiin, niin kyllä mä niin kuin pari kappaletta niiltä tiedän, mutta en osaa oikeastaan sanoa sen enempää, että mulla on selkeästi semmoinen niin kuin ehkä mielikuva, että ihmiset jostain vähän maalta enemmänkin, niin saattaa kuunnella Yöyhtiötä enemmän. No siinä on varmaan tämmöinen niin kuin maaseuturokki. Mä luulen, että autorassaripojat ja ketkä on Mankein ja PV:tten kanssa koetko, että se menisi vähän samaan genreen kuin vaikka Popeda? Kyllä.
Se Kyllä, varmaan onkin, juuri mutta, tällainen. Mutta tällä joo. hetkellähän Popeda laulaa, nyt se uusin kappale laulaa lihasta ja perunasta, että, jos ajatellaan, niin se nyt menee tietyllä tavalla tuollaiseen niin kulinaristi äijätouhuun. Mutta jos ajatellaan taas niin kuin yötä, niin esimerkiksi siitä, että sitä dissataan herra Lindholmia aika kovasti siitä, että se ei ole kovin hyvä laulamaan. Ja jos livenä, jos käy katsomassa, niin no ei ne dissaajat kyllä hirveästi väärässä ole. Että ei se... Oletko käynyt milloin? On vaan joskus tuon työni puolesta olen ollut kyllä katsomassa, mutta siis, mä muistan semmoisen, se oli joskus Raumameren juhannuksena esintys. Mä katsoin telkkarista ja siinä oli tehty tämmöinen hieno, ne oli niin kuin pääesiintyjänä siellä lavalla ja sitten sitä lähti kaiken näköistä ilotulitusta ja kaikkea mahdollista. Ja Anna Eriksson oli niin kuin hänen mukanaan, veti dueton siinä. Ja mulle tuli niin kuin siis... Särkkömieli. No joo, koska Ollin puolesta ei tullut minkäänlaista myötähäpeää, vaan tuli siis Anna Erikssonin puolesta semmoinen, että voi kun joudut olemaan mihinkä siellä. paikkaan oot joutunut. Että kun sitä ei saa oikein siinä live-tilanteessa korjattua yhtään millään. Joo. Mutta siis vaikea sanoa, ne on joka tapauksessa siis kaikki älytön hatunnosto, että ne on myynyt kuitenkin, onko se 500 000 levyä. No kun tätä mä just tässä aloin miettimäänkin, että heillähän on kumminkin varmaan aika huikeat noi myyntiluvut, mitä on takana. Ja siis ja radiosoitto, koska Niin, kaikki tuntee yöbändi. Kyllä. Että se, kai se jossain vaiheessa, tietysti se muuttui jossain vaiheessa rockimmasta hieman iskelmää, mutta eihän se nyt väärin ole. Mutta tosissaan vain elämäkaudella seuraavana mukana. Ja siellä voi katsoa sitten TV:ssä 4 alkaen 21. huhtikuuta, että Kyllä. kuinka tuo Samu Haaber tuo Joutselaulu Juurikin tulkitsi. olin sanomassa, että tsemppiä Haaberille. Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen. Siinä oli The Boxer Rebellion. Aivan mieletön biisi. Kyllä, aseesta ilmeisesti laulu. Siis täällä on Tiede ja luonto, Topi Virtanen, Niina Lampimäki ja elämme 12.4. päivämäärä. Pääsiäiseen valmistaudutaan. Hetki ennen pääsiäislomaa. Äsken tuossa vähän turistiin tuosta Vain elämään jutskasta, mutta nyt mietittiin, siis täällä oli ajankohtaisena asiana pidetty tämmöistä matkailuun liittyvää asiaa, että kuinka passeihin täytyy kiinnittää huomiota, kun lähtee jonnekin maahan. Ja eikä sillä, että se passi olisi mukana, mikä yleensä taksissa huomaa, että se on unohtunut, vaan siihen asiaan, että mihin asti se passi on voimassa. Kyllä. Ja riippuen ilmeisesti maasta. Joo, eri mailla eri säädökset, miten kauan pitää passi olla voimassa. Mikä se siis Suomessa on? Siinä jutussa otettiin kantaa siihen, että Suomessa... Sen pitää, EU-passissa sen pitää olla voimassa sen matkan ajan, mutta sitten niin kuin muissa maissa, niin esimerkiksi, no sanotaan nyt vaikka, että matkustaa Jenkkeihin, niin mielestäni lukasin täältä jostain, että pitää olla 2 kuukautta ainakin voimassa. Ja se riippuen maasta, niin se on niin, että onko se silloin, kun sä tulet maahan vai kun sä poistut maasta? Kyllä, sekin on riippuen sekin, maasta. juu. Ja musta joskus tuosta varsinkin Jenkkien, kyseessä mistä on, niin Ilta-Sanomat tästä uutisoi, että joku yhdysvaltalaispariskunnan matka oli tyssännyt Suomeen tullessa sen takia, koska heidän passinsa ei ollut enää, kun he poistuivat maasta, niin ei ollut sen jälkeen enää 2 kuukautta voimassa. Juu. Ja se on tietysti, käsittääkseni se johtuu ihan siitä, että jos nyt sattuu jotakin, että sä et pääse täältä pois, niin sulla täytyy olla niin kuin voimassa oleva passi, kun sä täällä oleskelet. Että tuosta Jenkkeihin menosta, niin siitä, ja siellä, ootko käynyt muuten ikinä Niina Jenkeissä? En. Niin siellä maahantulotarkastus, sehän on vähän tämmöinen erilainen systeemi. Niin mä oon ymmärtänyt, että se on vähän isompi projekti kaiken kaikkiaan. Sitä ehkä pidetään isompana kuin se on, vähän niin kuin kaikki asiat. Eli se ei mene niin kuin leffoissa yleensä silleen, että sut pistää hirveän seulan läpi. Ei se, mikä siinä on mun mielestä hienoa, että kun mä en koe, että missään määrin niin, että jos minusta otetaan valokuva tai esimerkiksi siellä otetaan sormenjäljet, on ainakin joskus otettu, niin sitten jos sattuu jotakin, että mä jotain pöljäilisin, niin musta on heti siellä tietokannassa. Joo. Ja silloin tiedettäisiin. Minä ainakin näkisin asian näin. En niin, että minulta on viety identiteetti ja minusta on osa jossain heidän tietokannassa. Mutta tämmöisiä juttuja siinä minussa otetaan valokuva ja sitten haastatellaan vähän, että miksi minä olen sinne tulossa, paljonko mulla on käteistä rahaa, onko mulla käteistä rahaa, onko mulla luottokortteja. Mihinkäs toi niin muuten perustuu, että kysytään, että paljon on käteistä rahaa? Et siis yleensä, että tuleeko sinne pers auki siinä. Se on niin kuin varmaan se, että... Niin joo, totta. Että jos Että yritetään ehkä niin kuin minimoida kaikki mahdolliset. Jos sä oot tulossa 3 viikoksi, sulla on $7 rahaa, niin sitten varmaan ihmettelee, että... Vähän, ja kun töihinhän sinne ei saa tulla kuin vaan lomalla. Joo. Ja niin sitten muistan esimerkiksi kertaalleen, me olin San Francisco alennettiin ja silloin me kysyttiin vaimoni kanssa
että minä päivänä ollaan menty naimisiin ja minä vuonna. Ja kumpikaan ei sillä hetkellä muistanut. Ei tullut edes, että sanottiin, että se on välillä 2002-2004. Ja se oli kuitenkin onneksi 2003, mutta sitten hän piti sitä kuitenkin. Sekin voisi olla kuulemma sellainen syy, että ne epäilisi sitten, että me ei olla oikeasti naimisissa. No kyllä mulla on ainakin korvallissa rähtänyt silleen, että jos tyypit ei tiedä milloin on mennyt naimisiin, niin mä olisin kyllä vähän niin kuin, että mitä ihmekekkuloita te ootte. Mutta hän piti taas sinänsä minua ihan normaalina, koska minä en sitä tiennyt ja ihmetteli vaan, että miksei vaimosi tiedä. Mä sitten ei kai se nyt ole tuokaan jaksanut sen lukua pitää, että kuinka pitkään tässä ollaan. No se on kyllä totta. Mutta ei se niin kuin, esimerkiksi sinä muistit sen tämän Muska Babitsin jutun. Joo, sillä hän kävi just mutta se ei ollut siis hänen passin nimi ei täsmännyt. Passissa ei ollut niinkään häiriötä, mutta se, että hän oli ilmoittanut väärän nimen lentolippuja varatessaan. Ja sitten lentolipussa oli ollut väärä nimi. Ja eihän tietenkään hän olisi voinut sen lipun kanssa matkustaa, kun siinä on eriävät tiedot siihen hänen passiin nähden. Ja siitä kirjoitettiin täällä silloin aika Siitä oli lehdessä aika monta uutisointia erikin foorumeilla. Ja sitten loppujen lopuksi tilannehan meni siihen, että hän ei saanut sitten hyvitystä niistä lentolipuista, mikä oli tietenkin niin kuin ihan ymmärrettävästi hänen oma syy. Hän on itse syöttänyt ne tiedot sinne ja näin. Ja sitten oli pitkä kirjoitus hänestä sen jälkeen, niin kuin, miten hän ei päässyt sitten enää lähtemään lomalle, koska rahat ei riittänyt. Mutta miten eli sinä olet sitä mieltä, että tämä niin kuin, homma on Muskan vika? No kyllä mä oon pikkasen sitä mieltä, että me ollaan kumminkin niin kuin aikuisia ihmisiä, osataan kaikki niin kuin aika suurpiirteittäin lukea ja myös kirjoittaa toisinaan, niin kyllä niin kuin siinä vaiheessa, kun sä itsellesi jotain lentolippua, tiedätkö, niin kuin oot varaamassa ja maksatkin sen, niin kyllä mulla ainakin niin kuin 4 kertaa pitää lukea sitten, että tiedot on oikeasti oikein siinä näytöllä. Se on totta, mulla on itselläni sama, että katson, että ne varmaan täsmäisi. Varsinkin esimerkiksi Britteihin lentää, niin siellä täytyy erikseen antaa vielä passin tiedot jo siinä vaiheessa, kun sinne lähdetään. Sinne ei riitä pelkästään, että sä syötät sinne siis nimet, vaan sinne laitetaan myös passin tiedot, että kuka on tulossa. Siellä tarkkaillaan myös vähän eri tavalla. Ai jaa, mulle kyllä tällaista kokemusta ja on siellä asunut ennen. Että... Siis kyllä. Joo. Kyllä onko tämä joku uusi käytäntö vai? No on se nyt ollut jonkun aikaa, mutta mutta mä en tiedä. Millään hitolla mä oon sinne lennellyt, en tiedä. No sä et ole vaan pistänyt sitä huomioon. Siis kyseessä on niin vaan, että sinne pistetään vaan, siis normaalit, kun varataan lentolippu, niin laitetaan tiedot, mutta sinne tulee sen jälkeen lentoyhtiöltä, että syötä passin tiedot, jotta ne täsmää kaikki. Eli vastaisuudessa, kun lennätte minne tahansa, niin katsokaa, että kaikki tiedot täsmäävät. On edes oikea. Niin, koska sen jälkeen on turha itkeä, kun paska on jo housussa. Kyllä. Radio Finlandia. Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen. Täällä on Topi Virtanen, Niina Lampimäki, Tiede ja luonto ja Radio Finlandia. Päivää. Niitä pätkähti. Pääsiäinen on tulossa ja kaikilla on hyvä mieli. Tuossa äsken käytiin vähän passia ja mitä kaikkea minulle tässä läpi. Kaikkein hienoja, mutta Niina on tehnyt jumalatonta taustatyötä ja miettinyt mitä on uusia trendejä. Mitä kaikkea on tullut. Ei kun... Mulla on, siis trendistä en niinkään tiedä, mutta mun mielestä aika niin vallankumouksellinen asia. Kerropa mulle yksi juttu, että milloin oot käynyt viimeksi kirkossa? Minä kuulun kyllä tämmöisiin niin kuin, jouluna. Kyllä. Siis, mutta nythän on siitäkin jo aikaa. Mutta joulukirkossa on käynyt, ellei nyt tässä ole välissä ollut sitten mitään innoittavia juttuja tai häitä. Ei minun mielestä ollut. Onko häät sun mielestä inhottavia juttuja? Ei, mä ajattelin hautajaisia ja mietin niin sitä kautta. Okei, siis ei anteeksi, oli pakko tarttua. Niin, ei totta. No hautajaisissa sinänsä, että sen innoittavuuden takia tietysti se on aina ilkeä, kun joku haudataan, mutta kyllä nykyään huomaa sen, että milloin sukulaisia näkee parhaiten, niin kyllä se on hautajaista. Se on semmoinen, mistä ihmiset ei oikein viitti olla. Niin, ei pysty, joo. No kuule, ootko tiennyt, että on tämmöinen juttu, että pystyy kolehdin maksamaan kirkossa kortilla? Siis kirkot ovat siirtyneet tällä kyllä, nykyaikaan. Siellä on maksupääte, ei ole enää kolehtipussia, mikä kiertää siellä penkissä. siellä siis maksupääte? No,
Mä just mietin, että miten he on tehnyt, että onko se maksupääte tavallaan siellä ovella silleen, että jengi voi niinku stikkaa sen korttinsa sinne sisään ja sitten valita pankki vai niinku Et se suntio vai kuka siellä kiertää, niin just näin. Vai et kiertääkö siellä se niinku suntio vai kuka ikinä onkaan, niin sitten se maksupäätteen. kappalainen. Juu, sen kanssa. Mutta ajattele, miten oidipuiselta se suntiosta näyttää, että se kävelee sen korttimaksulaitteen kanssa sitten siellä penkkiriveissä. Mutta siis mä luin oikeasti tämmöisen jutun, että Itä-Helsingissä sijaitseva Vartiokylän seurakunta on ottanut pari viikkoa sitten tällaisen toimintatavan uuden mallin käyttöön, että siellä voidaan siis kolehti maksaa kortilla. Ja sitten tämä on kertonut tämä kirkkoherra Jukka Pakarinen, että laitteen helppokäyttöisyys, niin siitä on tullut hirmuisesti positiivista palautetta ja ihmiset on ottanut tämän oikeasti mukavasti vastaan. Niin ja siis tämmöiset eläkeihmiset sitten Visa Electron. Juuri näin. Toimikohan sen Visa Electron, kun sen kanssa on joskus ollut ongelmia. Se on muuten totta. Ajattelepa, kun on vanhoja kivikirkkoja, niin siellä voi olla hirmu huono kuuluvuus. Niin, ja sehän siis perustuu kyllä, tavallaan siis siihen. Niin, tai siis kun se pitäisi suoraan se yhdistää. Joo. Tosin taitaa tällä hetkellä varmistaa kaikki kortit. Mutta tuossa tulisi mieleen se, että kun ainahan kirkossa ilmoitetaan se, että mihin se kolehti kerätään. Niin miten sitten, kun sä maksat sen kortilla, niin tulikohan sulla tiliotteelle myös niin kuin seurakunnan nimi ja myös se kohde? Siis katso, kun sä kortilla maksat, se tiliotteelta näkyy. Juu. Että näkyyköhän siellä, että vaikka lapsille Ruandaan? Niin, mä en tiedä. Nyt mä en osaa kyllä niinku tohon sanoa, mutta niinku tää on kertonut tää kirkkoherran, siis tää kirkkoherra, ei kirkkoherraan, että tietenkin siihen kolehtin suuruuteen vaikuttaa sitten se keräyskohde, mutta mä en niinku tiedä, että saako siitä niinku erikseen sitten niinku erittelyn, että mihin se sun kolehtisi on matkannut. Mutta just tuossa googlasin samalla, niin mä huomasin, siis nämä Suomen, siis nämä, mikä tämä on, seurakunnat, kerää siis vuonna 2015, niin kolehtia kerätty yli 9 miljoonaa euroa. Että ei sinänsä väärin, että se siirtyy myös tuommoiseen niin kuin sähköiseen muotoon, koska jos ajatellaan, että nuo on tänä päivänä siis tuommoinen, mutta tietysti tuo tarkoittaa kaikkia seurakuntia. Mutta jos miettii sitä niin kuin käteisen määrää, mikä siitä liikkuu, niin. Minun ei ole nyt tässä tarkoitus luoda ihmiselle sellaista mielikuvaa, että miksipä ei kävisi, kappalaista vähän pistämässä nurin ja viemässä häneltä niin kuin kolikkopussia. Mutta kohta taitaa olla ainoita, missä käteinen on enää ollut. Tosin nythän ollaan siirrytty jo nykyaikaan. Mutta jos ajattelee aikaisemmin, niin että se on mistään saanut, siis nämä ryövärit, eli paskiaiset, jotka vie ihmiset rahaa, niin ainut mitä ne nykyään ryöstää, niin on sivoja ja sieltäkin vie jonkun tuplapatukan tai sixpackin olutta. Koska missään ei ole enää käteistä. Juuri näin. Ja nykyään sitä ei ole enää edes kirkoissa. Voiko enää mihinkään luottaa, koska kirkat on, siis esimerkiksi Teuvo Hakkarainen tietää, hän tietää kyllä tämmöistä hommaa, että hän vei kirkolta hopeat. Radio Finland. Täällä on Topi Virtanen ja Niina Lampimäki, Radio Finlandia ja Tiede ja luonto. Moikkuli moi. Aha, jo nyt meillä on täällä se Lana Del Reytä, mutta annetaan Lanan odottaa pieni hetki. Sano Lanalle. Sanotaan Lanalle ei. Ole hyvä ja sano Lanalle ei. Kuule, mä jäin miettimään äsken tuossa, kun kuunneltiin tuo ihastuttava Anna Puun kappale, niin kun hän lauloi niin hemasevasti siihen, niin kun, että piirrän rakkauden sydämeä näin, mutta sitten kumminkin pyyhin sen pois. Että mikä se oli niin se hänen pointti tavallaan tuossa hommassa? Mä en ole sitä kappaletta sinänsä niin kuin siihen oikein erikoisesti perehtynyt, mutta ehkä siinä on varmasti joku kuvaannollinen merkitys. Mutta toinen mikä siinä, niin siinä oli Disturbedin versio Sound of Silencesta, mikä oli tuo toinen kappale. Joo, oli kyllä erittäin kaunis kappale. Se on erittäin hieno, mutta tiedätkö alkuperäistä esittäjää? En. Simon & Garfunkel. Se on Paul Simon nyt. Okei. Heitä on kyllä kuunnellut. Se on erittäin hyvä bändi, hyviä biisejä. Joo. Vaihtoehtoja. Sä olet katsellut itsellesi. Joo, kyllä. Täältä näkyy tämä pinnallisen naisen hakuhistoria. Ja täällä mulla lukee vaihtoehto perinteisille silikoonirinnoille. Nyt on kuule semmoinen juttu, Topi, että uutuusimplantit vastaavat moneen ongelmaan. Eli kaikkihan tietää, että implantit, tai siis itsehän en tietenkään tiedä näiden pienien roikkuvien luumien kanssa, mutta siis naiset, jotka on ottanut siis implantteja näin, niin nehän on aika raskaita. Ne painaa ja on saattanut räjähdelläkin, että tällaistähän kaikki on tapahtunut. Ja nyt on tullut sitten tällaiset uudet B-Light-implantit. Ja ne on siis ollut maailmalla käytössä nyt 4 vuoden ajan, ja nyt ne on sitten tullut Suomeen. Mutta mikä siinä on se suurin syy, minkä takia tämmöisiä vaihdetaan? Siis no varmaan, niin mä uskoisin, että paino kyllä, että nämä siis ei, nämä painaa todella paljon vähemmän kuin nuo alkuperäiset implantit.
Ja kuori on siis kuulemma samanlainen kuin perinteisissä noissa implanteissa, mutta että painaa hirmuisesti vähemmän. Ja silikonigeeliähän löytyy sisältä ja sitten siellä on semmoisia pieniä ilmatäytteisiä mikropalloja, että siitähän se tavallaan. Mutta mä mietin tuossa niin kuin yleisesti tuossa, kun tällä hetkellä tuntuu olevan buumia myös sekin, että jos sulla on niin kuin isot kannut, niin sä pienennät niitä, jotta niiden kanssa olisi mukavampi elää. Tai ei tietysti niiden kanssa, niiden kaksosten, jotta heidän kanssaan elämä hymyilisi enemmän. Niin se, tietysti tuolla, että jos se painokysymys tulee esille tässä uudessa vaihtoehtossa, niin jos se aikaisemminkin on monella syynä se, että kun sulla on niin kuin tosi isot niin kuin bosat, niin se tekee selälle tosi huonoa. Ryhti on huono ja sitten niiden tietysti kaikki. Joo, huono urheilla. Ja tässä jutussa painotettiin paljon sitä, että urheilijoille nimenomaan suositellaan näitä uusia. Niin, no tietysti koska nämä on paljon kevyempiä. On, tai esimerkiksi miettii pesäpalloa, Joo. niin siinähän ei ihmeemmin vatsalle rämähätä. Jos se on juuri näin, kyllä. Ja sitten tuommoinen taas, no joo, kyllä kun sitä menee pienemmäksi. Ja käsittääkseni tuommoinen urheilurintsikoiden ideahan on pitkälle siinä, että se pitää ne. No tietysti rintsikoilla yleensäkin, niin siinä on tarkoitus käsittääkseni, että ne ei ole vaan niinku ihan näön vuoksi, vaan sillä että se pitäisi ne niin sanotusti semmoisessa. Ettei hölly. Niin, tai jiirissä. Niin, kyllä. Niin tuommoiset urheilurintsikat, niin niissä on se, että eikö ne ole ihan älyttömän tiukkoja? Kyllä. Ja nyt näissä uusissa, jos käy ottamassa tämmöiset uudet bosat, niin nämä on eri aineista tehty, ne ei paina saman verran ja sitten. Tässä oli niinku, onkohan ne edullisemmat? Ei ole, kun nämä on itse asiassa 500 € kalliimmat. Kappale vai yhteensä? No en tiedä sitäkään itse asiassa, että onko kappaleelta. Veikkaisin, että yhteensä operaatioon tulee hintaa lisää 500 €. Että on jonkun verran kalliimmat. Mutta se yksityiskohta, mikä oli tässä niinku artikkelissa listattu, niin se oli, että geeli on perinteistä silikonia läpinäkyvämpää mammografiassa, mikä lienee sitten niinku huojennus monelle rintasyövästä murehtivalle. Niin, että eli tässä on niinku tämmöinen. Kun sinua skannataan, kyllä, niin se helpottuu silloin, jos ottaa tämmöistä uudemmalle. Vielä mä miettisin vaan, että mitähän kautta tämmöisiä markkinoidaan. Siis kun mä mietin, tällä hetkellä somemarkkinointi on kova, niin tulee näitä sponsoroituja. Kato, sehän tulee sitä mukaan, että jos sä oot käynyt vaikka jossain, no vaikka matkatoimiston sivuilla, niin sullahan tulee someen. Joo. Niin millä sivulla sun täytyy käydä, mä luulen, että sulle tulee niinku uusia tykkejä? Niin. Koska mulle tulee joka tapauksessa niin aika paljon Viagra ja laihdutus. Sä oot mies. Niin, ja laihdutus. Mä olen läskimies. Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen. Siinä oli äsken Ghost ja He Is. Kyseessä oli siis ruotsalainen bändi, jotka muuten, jos satutte vaan Googleen bändistä laittamaan, niin heillä tuntui tuossa olevan pientä riitaa ihan tuommoista niinku raha-asioista. Ja jännä, että jos bändille tulee riitaa jostakin, niin sitten tattuu tulemaan raha-asioista. Aika yllättävää. Niin, silloin nuo alkuperäisiä jäsenet oli sinänsä ottanut vähän nokkiinsa siitä, että kun he olivat nostaneet tapetille tämmöistä asiaa, että heille oli jätetty tilittämättä tämä laulaja, joka ilmeisesti niin sanotusti bändiliideri. Ne olivat ottaneet siitä herneen nenään, kun hän oli jättänyt tilittämättä bändille jonkun 100 000 rahaa. Ja sitten tästä asiasta suivaantuneena, niin tämä, joka nämä niin sanotusti omistaa nämä oikeudet käsittääkseni, niin oli pistänyt nämä jätkät, ei nyt niin kuin virallisesti pihalle, mutta nämä alkuperäistyypit ja ottanut sinne niin sanotusti keikkamuusikoita ja tämä. Mutta eihän se, mikä siinä. Mutta siis hyvä bändi. Hieno. Kyllä, upea kappale. Oli mulle ihan täysin uusi tuttavuus tuossa noin pari kuukautta sitten kuullut tämän. Mutta eikö ole hieno biisi? Kyllä, on ja kyseessä siis se on ruotsalainen bändi, oliko Linköpingistä. Ja siis heillä on vähän tämmöinen, vähän kuin tulee Empire of the Sunilla, että ne vetää tuommoista niin kuin, tai no Turmion kätilöt Suomesta, että ne on pukeutunut sillä lailla, että no Turmion kätilöt kaikki tietää ketään, mutta heillä oli tarkoitus, että kukaan ei tunnista se, että no vähän Lordi-idealla, että kukaan ei heitä niin kuin millään tavalla tunnista. Joo. Mutta tässä taas kuulet, että kyllä Ruotsissa osataan. Ruotsissa on osattu monta asiaa, mutta kyllä me Suomessakin jotain osataan. Joo. No mutta nyt kuule, mulla on sulle toinen juttu, nyt kun ollaan jatkettu tästä turhamaisuudesta, nyt kun on ollut tämä mun vuoro avautua näistä maailman tärkeistä kuumista aiheista. Mulla on sulle toinen juttu. Kaikille naisille, kenellä ei ole rintoja ja kenellä on lattapylly, niin nyt tuli myös lattapyllysyyteen oikeasti helpotus kesälle. Mikä eli se perseimplantti? Ei, vaan glitteripeppu. Tähän tarvitaan ainoastaan liimaa, kimalletta ja hiuslakkaa.
Ja sitten Joo. tietenkin niitä glittereitä ihan oman mielen Glitteri mukaan. on siis tämmöistä Glitteri on semmoista, tiedätkö, niin kuin mikä sotkeutuu joka siis tämmöistä paikkaan. Semmoista kimalletta, eikö se? kimalehilettä, Joo. mikä on todella niin kuin veemäinen saada irti niin kuin mistä. Että sitä ei pidä sotkea siis strösseliin, jota laitetaan jäätelöön. Ei, mutta voit sinä sellaisellakin kokeilla, jos haluat. Siis haluaisit Siitähän se olisi persensä kiva vuodata. nuoleskella pois sieltä. Kyllä. Niin, Tuli jos vaan et- mieleen sille, että tämähän voisi niinku toimia ihan kyllä jos niinku tykkää muistakin nuoleskella, skenaarioista. niin, jos tykkää nuoleskella jonkun pakaroita, niin se Kyllä, kannattaa vuodata juu, sitä se rösseleitä. saattaa. No mutta joka tapauksessa nyt on tämmöinen uusi buumi tullut, eli kesän kuumin sensaatio on todellakin niinku tämä glitteripeppu. Et sinne vähän niinku hivelet sitä liimaa kannikoille, sit laitat glitteriä siihen päälle ja sit hiuslakalla sprayjaat, niin se jää kiinni siihen ihoon. Ja volaa, oot täysin valmis rannalle ja sun pylly näyttää hyvältä. Ja mikä tässä mun mielestä tässä jutussa on tärkeintä on se, että selluliitti ei näy. Siis onko tämä kohdennettu enemmän naisille kuin miehille? No kyllä mä veikkaisin, mutta tietenkään ei voi poissulkea tiettyä miesjoukkoa, jotka varmasti tulee myöskin viljelemään tätä. Tai siis jos nyt itseäni ajattelisin ja olisin En sinulla yhtään... kyllä näkisi ihan No ensimmäisenä. joo, ei tätä se varmaan muuta, glitteriä. mutta se on semmoisen niinku hassutteluna. Että Niin. kato mitä mulla on tuolla Niin, rybbərissä. niin. Mutta siis no joo, eihän tuo millään tavalla, jos miettii... Mutta uusia- ajattelepa sitten, kun sä oot niinku heilunut sen päivän, illan, yön, missä nyt ikinä sitten heilutkaan sen glittereittes kanssa. Sitten kun tulee se niinku maksun paikka, että se pitää alkaa pesee pois. Niin milläs teet sen ja miten tämä tapahtuu siis käytännössä? No, joo, se varmaan on, mutta sitten taas tämmöisiä niin kuin, siis seuraavan aamun ajatuksia se, että jos sä heräät aamulla ja sitten menet katsottua, että pikkusen hiukset törröttää, tunnet sen, että hiukset törröttää ja menet vessaan ja sulla siis naama on aivan glitterissä. Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen. Täällä on Radio Finlandia ja Tiede ja luonto, Topi Virtanen ja Niina Lampimäki. Moikkuli moi! Tuossa äsken tuossa aikaisemmin käytiin vähän läpi kolehdin, tai siis kirkollisuuden ja kirkossa käyminen, kuinka se on muuttunut nykyaikaisemmaksi, koska kolehdinkin voi nykyaikana maksaa pankkikortilla, mikä on tietysti hienoa. Ja nyt tietysti tämä nykyaikaan tämä tämmöinen tietynlainen digitalisoituminen niin kuin työntyy joka paikkaan. Ja jos ennen on oppinut tekstiviestin lähettämään, eli SMS-viestin, eikö siinä ollut alkuun muistaakseni 160 merkkiä? Oli muuten, se oli 160 merkkiä. Eli se on sama kuin Kyllä. Twitteri vai? Hienosti muuten muistit ton. Siis se on sama kuin Twitter. Kyllä. Mitä mä en ikinä tuommoista, siis mä oon tosi huono Twitterissä, tai siis No, twiittaan. sä nyt oot huono kaikessa muussakin. niin mulla ei ole ehkä ikinä niin älykästä asiaa, että mä Sanottavaa, sen niin. Twitterissähän kyllä on vähän semmoinen, että siinä pitää olla oikeasti tärkeä sanoma, että sä menet läväyttää sen sinne eetteriin. Niin sinne ei laiteta niin kuin Facebookissa, että Niin, että kävin vessassa tossa kävin noin lounaalla niinku- ja sitten Juu. lounaasta kuvaa. Tai kävin Juu. vessassa ja Joo, tavarasta ei. kuvaa. Joo. Jotain nyt, mitä nyt kukin kuvailee. Mutta siis esimerkiksi tästä digitalisoitumista tuossa tekstiviestissä, niin ne emojit. Mä en ole niitä ikinä ymmärtänyt. Siis kyllä mä tietysti ymmärrän hymiön, että se on semmoinen kiva juttu. Mutta se, että niillä täytyisi niin kuin oppia, eikö niillä nykyään jo keskustellaan? Kyllä, näin voi tehdä. Siis jotkuhan voi niin kuin viestittää ihan kokonaisia lauseita niille, ja mä oon itsekin syyllistynyt siihen jo, niin kuin, tai ei voi sanoa välttämättä syyllistynyt, mutta niillä voi oikeasti tuoda asia aika niin kuin hienosti julki. No mikä se nyt tuntuisi niin kuin heti Mä annan sulle alkuun? esimerkin. Joo. Oli kerran semmoinen niin kuin pieni kärhämä kumppanin kanssa, tietenkään mitä luonnollisesti ei meillä ikinä ole näin. No. Ja mulla meni sitten vähän niin kuin patajumiin, niin mä lähetin hänelle sitten tyyliin niin kuin tämmöisen viestin, että siinä oli niin kuin, Emojeilla. Siis kyllä, emojeilla tämä pelkkä viesti, ja siinä oli pelkästään nämä merkit käytössä. Siinä oli miehen kuva, pää. Ja sitten siinä tuli seuraavana sormi, joka osoitti sitä miestä, ja sitten siinä tuli seuraavana puukko, ase, ja sitten viimeisenä oli sairaalan kuva. Ja mä viestitin hänelle, että kun hän tulee himaan, niin hänelle käy kalpaten. Ja siinä muuten taisi olla vielä vene ja sitten vielä aaltojen kuvia ja ankkuri. Eli niin kuin myöskin meinasin raahata hänen ruumiinsa sitten niin se ei meren tarkoita sitä, pohjaan. että sen jälkeen kun sinä olet häntä niin kuin ilkeästi puukolla tökkinyt, niin sä olisit lähdössä niin kuin jonnekin jahdille. Joo, ei. Niin, tänään voisi muuten näinkin tavalla. Mutta jos ajattelette, kun menee hetki aikaa eteenpäin, niin tuommoinen katsotaan varmaan ihan viralliseksi uhkaukseksi, koska se tulee niin kuin viralliseksi kieleksi. Ja nyt jos ajatellaan, että tämmöinen harhaluulohan siitä, että mikä se on, kun siis huidotaan? Siis tämä... Huidotaan. Siis kuurat puhuu. Siis tämä viittomakieli. niin siitähän on sellainen käsitys ollut, että se olisi niin kuin kansainvälinen kieli, mutta siinähän on myös niin kuin eri vivahteita. Kai siinäkin on vähän omat murteensa.
missä niin kuin maittain. Mutta jos miettii tämmöistä niin kuin emojikieltä, niin sillähän pystyt niin kuin kommunikoimaan aika toimivasti niin vietnamilainen ja suomalainen ja yhdysvaltalainen keskenään. Joo, mutta muuttuukohan niiden niin kuin emoji, tiedätkö naamojen sitten Siis tavallaan... merkitys niin vai väri? Niin, siis, Sä pystyt muuttaa siis sen värin voi muuttaa, mutta et onko esimerkiksi aasialaisilla, niin sitten niin kuin tuimemmat silmäviivat, tiedätkö silleen niin, ja sitten niin kuin esimerkiksi afrikkalaisilla on niin kuin isot mustat silmät, ja sitten vaikka niin kuin on se tumma pohja, minkä tietenkin itsekin voi valita. Joo. Siis siinä keskustelussa. Niin. Niin voisi olla. En mä tiedä siis kuinka paljon, niin siis, tai siis jos ajatellaan, että on ryhmäkeskustelu, tämmöinen ryhmächatti, niin silloin, niin silloin sä voit tietää, kenestä puhut. Jos sä että siinä on vähän eri kansalaisuuksia, ja kun sä valitset vaan sen lärvin väri, niin sä tiedät, kenestä sä puhut. Joo. Tuo menisi aika siis mainiosti vallan. Mutta mä en ole vielä niin kuin oikeasti emojissa niin kuin, siis ehkä ymmärtänyt just sitä käyttötarkoitusta, että kun niillehän käsittääkseni jokaiselle kuvalle on joku ihan konkreettinen merkitys. On, niille on. Ja mä oon kyllä tutustunut näihinkin. Ja siellä on myös se niin kuin släpätään händyy, eli se high five. Niin eikö se on taas rukous, vai käsitettiinkö se just toisinpäin? Ei, kyllä se on ihan high. Niin, se on taas amen. Joo, mutta siis se on semmoinen, mitä siellä jaetaan monesti. Joo. Minä itse käytän sitä tosi paljon, se kuuluu mun niinku käytetyimpiin merkkeihin, ja se on niinku tavallaan silleen, että case closed, tiedätkö, niinku, että nyt on kaikki hyvin, tai niinku, että asia sovittu. Itse käytän sitä tuolla tavalla. Mutta olisi sinänsä käynyt aika hyvin myös tuon kolehdin jälkeen. Joo. Että siis kolehdin jälkeen se voi kuitata taas puhumatta. Maksat pankkikortilla ja laitat vaan viestin vaikka kappalaiselle, missä on amen. Hei, tässä lähtee muuten Reino Nurdin uutta biisiä Antaudun. Ja nyt kello alkaa muuten olemaan jo sen verran, että meillä alkaa hups. Tässä on taas aika vierähtänyt vähän siiville. Eli Topi Virtanen ja Niina Lampimäki tältä viikolta kiittää Tiede ja Luontoa ja palataan taas ääneen ensi viikolla. Facebookissa Tiede ja Luonto ja kuunnelkaa Radio Finlandia, niin teille tulee aina hyvä mieli. Kiitoksia tälle. Moi! Tieteellisesti luonnoton. Tiede ja luonto. Kosunen, Randeen, Lampimäki ja Virtanen.